ja morjesta vaan kaikille. Santo Irro tällainen sun apuna kohti vahvempaa kehoa ja mieltä. Ja vähän tän hetken kuulumisia ja kuten videon aiheessa voisi mennä saman tien. Eli mulla on tällä hetkellä käynnissä mun elämäni luultavimmin viimeinen massakausta, viimeinen bulkki ikinä. Ja tää johtuu siitä, että mulla alkaa treenitaustaa olemaan jo sen verran, että vaikka mulla onkin voimatasoissa vielä huomattavasti kehittymisen varaa, niin lihasmassallisesti mä en usko, että mulla on niin hirveästi enää varsinkaan naturaalina niin saavutettavissa. Eli mä oon kuitenkin käynyt salilla 14 vuotta, enemmän tai vähemmän aktiivisesti, kuitenkin viimeiset vuodet on hyvinkin aktiivisesti ja hyvinkin tuloksenhakuisesti, voiko niin sanoa? No joo, kuitenkin, sanotaan näin. Ja ensimmäisenä vuosina niin massakausien tai kunnon vulkkausten, niin ne on hyvin tehokkaita, koska niin se määrä, mitä me voidaan rakentaa vaikka kuukaudessa tai vuodessa sitä lihasmassaa, on paljon korkeampi kuin sitten vähän niin kuin pidempään edistyneemmän harjoittelijan. Ja se niin kuin siinä vuosien ja treenihistorian niin kuin aikana se tulee sitten niin vähenemään se niin kuinka paljon me voidaan ja kuinka nopeasti me voidaan kasvattaa sitä lihasta. Ja yksinkertaisesti se painon jatkuva nostaminen niin rupeaa sitten jossain vaiheessa kerryttämään vaan sitten sitä rasvaa sinne kroppaan. Ja mä ajattelin nyt kuitenkin niin katsoa nämä kortit loppuun ja yrittää toteuttaa tämän homman mahdollisimman fiksusti. Eli mun mielestä onnistuneeseen bulkkaukseen tai painon nostamiseen, niin meidän pitäisi nostaa meidän painoa mahdollisimman hitaasti. Treenihistoriasta riippumatta, ellei sulla ole sitten jostain kumman syystä vähän kiire nostaa sitä painoa sinne ylös. Ja sitten voiman kehittymisen kannalta niin se on vähän eri asia kuin lihasmassan kannalta, koska lihas ei nyt hirveän nopeasti naturaalina kasva, olit se sitten aloittelija tai et. Nopea kehitys alussa johtuu yleensä siitä, että meidän lihasten hermotus paranee ja me opitaan liikettä paremmin jne. Se ei niinkään johdu siitä, että meidän lihas kasvasi yhtäkkiä sieltä. Ja sanotaanko semmonen, mä pyrin semmoiseen 1,5 kiloon kuukaudessa. Joskus saattaa nostaa enemmän, joskus vähemmän. Yksi mun pääsyistä, minkä takia mä kuitenkin treenaan, on se, että mä voin syödä enemmän, koska mä nautin syömisestä. Mä pyrin syömään pääsääntöisesti puhtaasti ja lisäämään kaloreita aika hitaasti. Mulla paino on ollut nyt aika lailla siinä aamukusen jälkeen ollut siinä 90,5 kiloa melkeinpä, sanotaanko näin, ja iltasi jotain 93 kiloa se nyt on siinä. Ja mulla on kuitenkin, mä täytin 28 vuotta, se ei tule yhtään niin vanhalta, mutta mä täytin kuitenkin, ja 30-kymppiset lähenee kuitenkin, ja mulla on semmonen kuva mun päässä, että mä haluaisin nostaa 300 kiloa maasta ennen kuin mä täytän 33, eli 30-30. Jos tulee enemmän, niin tulee. Jos mä en saa sitä, niin ainakin mä oon yrittänyt. Ja mä pidän sitä kuitenkin realistisena, koska musta tuntuu, että ainoa syy, miksi mun kyykky- ja maastaveto tulossa on ollut niin huono, niin mä nuorempana huonolla tekniikalla menin rikkomaan mun selän. Selän rikkomaan, menin polven rikkomaan, menin lonkan rikkomaan, menin olkapään rikkomaan. Ja toista meni vähän pahemmin kuin toista, ja toissa meni alaselässä meni mulla pari vuotta ennen kuin mä saisin kuntoon. Et se on ollut nyt tosi pitkä, se on ollut kivuttomana sitten. Mutta yksi iso syy, minkä takia mä rupesin sitten enemmän kiinnostumaan niin kehosta ja fysiologiasta ja ylipäätään niin nivelien toiminnasta, lihastasapainosta niin ja ne oli se, kun mä menin rikkomaan ne paikat. Ja mä oikeasti olen sitä mieltä, että se oli loppujen lopuksi mun kannalta mun uran ja omankin kehityksen kannalta niin oli erittäin positiivinen asia. Mä rikoin ne tuolla treeniuran aika alkupuolella, jolloin mä aika alussa niin jouduin sitten ruveta keskittymään noihin tekniikoihin. Moni muu saattaa treenata paljon pidempäänkin ilman, että tulee mitään tuommoista alaselkä tai polvi tai ylipäätään mitä vaivoa. Mutta sitten kun omistaa tämmöiset pienet linnunluut, mä oon 1,88 m pitkä, mutta mulla on oikeasti 8-vuotiaan pikkutytön ranteet ja nivelet ylipäätään, niin ne ei oikeastaan kestä sitä huonolla tekniikalla runnomista ollenkaan. Ne ei ole ikinä kestänyt, eikä tule ikinä kestäkään. Eli esimerkkinä voidaan sanoa se, että mä joskus en pystynyt penkkaamaan 100 kilolla, koska mun ranteet meni aina ihan paskaksi siinä. Ja nykyään mä teen helposti, ilman mitään rannekipua, oikein on rannetukien kanssa 120 penkissä sarjoja. Samoin, että mulla oli kyykyssäkin. 80 kiloa riitti rikkomaan mun polvet ja alaselkä meni paskaksi niin kuin alle 100 kiloa maasta vedossa jne. Kaikki huonosta tekniikasta ja sitten totta kai treeniura eritessä niin kuin noin nivelet ja polvet. Nivelet
ja lihasten kiinnityskohdat sitten tottuu siihen rasitukseen ja vahvistuu. Et se on niinku ihmisillä yleensä onkin ongelmana, että kun, jos ruvetaan käyttämään vaikka steroideja, niin tota, ne lihakset kasvaa ja vahvistuu paljon nopeammin kuin mitä ne tukikudokset ja nivelet niinku vahvistuu siinä perässä ja sitten niin tota, yksinkertaisesti tulee niitä loukkautumisia. Ja tulee lihasrepeämiä ja lähtee niin tota, lihakset irti niin kiinnityskohdistaan ja laittaa nivelet paskaksi ja niin poispäin. Ja tota, joo, eli on tosiaan positiivinen juttu, jos näin voi sanoa, että me rikon paikkani nuorempana. Tosiaan se bulkkaukseen, että paino siinä reilussa 90, että mä nyt hitaasti nostelen sitä, mutta kyllä tämän pituisen kaverin pitäisi oikeasti, jos haluaa niin menestyä jossain voimanostokisoissa tai vahvimieskisoissa, niin mun pitäisi olla siinä reilusti siellä 100 kilon puolella. Harmi siinä hommassa, että maksimaalinen naturaali potentiaali on aika paljon siitä alempana. Elikkä mulla on niinku kuitenkin tavoitteena, että mä nostan sen sinne reilusti ylös, katsotaan mihin mä saan mun tulokset sieltä. Jos se vaatii sitä, mä nostan painoa 120 hitaasti, mä nostan 120 kiloa hitaasti. Mä saan sen 300 kiloa siitä maasta ylös. Ja tota, sit jossain vaiheessa mä tuun kuitenkin tiputtamaan mun painoa alas, niin mä yritän ylläpitää sen mun tulokset. Mihin mun penkki, maastavetokyykky ikinä nouseekaan, vauhtipunnerus, niin mä yritän ylläpitää ne, koska en mä halua loppuelämä olla läskinä. Yksi syy myös, miksi mä käyn salilla, on se, että tota, mä haluan näyttää hyvältä, mä haluan näyttää lihaksikalta siitä, että mä käyn siellä salilla. Eli tota, vaikka onkin pitkä niin, ja haluan menestyä voimailulajassa, niin mä en halua pitää itteni mitenkään fläsänä. Mut nyt kuitenkin katsotaan tää bulkkauskortti ja katsotaan sitä kautta, minkälaisia voimatuloksia sitä päästään, minkälaisia lihaskasvuun sitä päästään. Ja tota, sitten semmonen pieni muutos mun treenityyli, eli niin tota, pitkästä aikaa niin tota, vaihoin yksijakoisesta nyt kaksijakoiseen ohjelmaan. Ja tota, tää ei johu välttämättä siitä, mä pitäisin sitä mitenkään optimaalisena sitä kaksijakosta, vaan niin tota, mä haluan kokeilla vähän uutta. Mä haluan vähän vaihtelua, mä oon treenannut niin pitkään yksijakoisella ohjelmalla. Yksi syy, minkä takia mä haluaisin niin tota, kokeilla myös kaksijakosta, että onko siellä jotain vaikutusta mun lihasmassakehitykseen, on se, että mä saan enemmän volyymia yhteen sessioon tungettua. Eli käytännössä niin tota, varsinkin nuo satelliittisolut niin vastaa hyvin sen kokonaisvolyymimäärään, mitä ne saa niin kuin, tota, per harjoittelu siellä. Ja satelliittisolut on niin kuin oikeastaan niin, mitkä on vastuussa siitä, että kun sulla on, sanotaanko, että joku kaveri, joka on ollut joskus tosi hyvässä kunnossa, ja sit se lopettaa treenaamisen parin vuoden ajaksi, se lihakset kutistuu. Niin tota, se on kuitenkin saanut rakennettua sieltä kovalla harjoittelulla niitä satelliittisoluja. Ne satelliittisolut ei kuitenkaan lähde sieltä mihinkään. Vaan se, että kun se tauon jälkeen rupeaa harjoittelemaan uudestaan, niin kappas kahdessa kuukaudessa on rakennettu ihan älyttömän määrän lihasta ja puolessa vuodessa. Tai vuodessa on ehkä jopa sen kaikki lihakset takas, mitä se on joskus menettänyt ja vähän enemmänkin. Niin tota, se, että me treenataan yhdessä treenissä vähän enemmän volyymia, niin me saadaan stimuloitua niitä satelliittisolujen lisääntymistä siellä lihaksessa enemmän. Ja tota, kun mä teen tämmöisellä yläkroppa-alakroppa-jaolla, mä saan niin paljon enemmän tehtyä per sessio-volumia. Niin tota, lihasvauriota ja muitakin kasvotekijöitä, pumppia ja tämmöistä, mä saan paljon enemmän aikaiseksi sinne. Niin katsotaan, onko sillä jotain vaikutusta tonne voiman kehittymiseen. Kuitenkin mä saan stimuloitua ainakin vähintään 2 kertaa, luultavimmin 3 kertaa, niin mun lihakset läpi viikossa. Eli se menee siinä aika optimaalisen rajoilla. Saa nähdä, kokeillaanko enää ikinä mitään prospittejä tai mitään muuta vastaavia, niin tulee 5-4-jakoisia ohjelmia. En usko, että ne naturaalille on hirveänkään optimaalisia, paitsi sitten kun ollaan siinä lihasten kasvupotentiaalin niin kuin äärirajoilla, että me ei oikeastaan saada sitä lihasta enää sieltä, niin juurikaan kasvettua, vaan meidän pitää keskittyä enemmänkin siihen estetiikkaan, siihen, että me saadaan tota, tiettyä lohkoa vaikka tuolta olkapäästä kasvatettua ja meidän fysiikka näyttää hyvältä. Se ei oikeastaan tämmöiselle niin kuin voimapodarille tai voimaharjoittelusta enemmän kiinnostuneille ole varmaan ikinä se optimaalisen tapa. Koska jos me halutaan tulla hyväksi jossain, me pitää tehdä sitä usein. Jos me halutaan penkata paljon, me pitää penkata paljon. Jos me halutaan kyykätä paljon, me pitää kyykätä paljon jne. Eli jos me halutaan tulla hyväksi jossain, me tehdään sitä usein. Ruokavaliossa tosiaan mä syön aamuisin, mä syön hyvin vähän hiilihydraattisesti ja mä saisin tota, pidettyä tuon metabolic flexibility. Eli kun me syödään ekan 2-3-4 tuntia, ei syödä vähän hiilihydraattisesti, syödään aika rasvapainotteisesti, niin me ohjelmoidaan meidän keho polttamaan loppupäivän rasvaa enemmän energiaa suhteessa kuin noita hiilihydraatteja. Ja auttaa sitten siinä toivon mukaan, että me pystytään rasvattomammassa kunnossa. Eli mä haluan pitää tämän kunnon mahdollisimman siistiä. Totushan on se, että kun varsinkin kun lähden näistä 100 kiloa tai 100 kilon yli, niin
mä rupeen keräämään aika paljon sitä fläsää sinne. Totta kai mä haluan minimoida sen fläskin kertymisen, mutta sitä tulee olemaan. Ei ole mitenkään realistista, että mä pääsin yli 100 kiloon rasvattomassa kunnossa naturaalisti. Se pitää se realiteetti tässä hommassa, että mulla tulee kasvaa vatsaa ja niin poispäin. Ja mä oon joskus ollut painavimmillaan 106 kiloa ja mulla oli kyllä aika iso pötsi siinä. Että... Mutta joo, kokeillaan vähän mihin päästään tällä. Toivottavasti jää paljon lihasta käteen, kun nostetaan paino sinne ylös ja dietetaan alas. On myös siisti nähdä sitten, jos kerrankin jaksaisi vetää sitten kunnon viimeistelyä, että niin, vetäisi tämän sixpackin kunnolla näkyviin ja kunnon säikeet lihaksiin. Ja... Ottais vaikka siitä kuvan, niin ei tarvitsisi enää ikinä olla siellä, niin koska mä tykkään ruuasta. Joo. Liityn tuossa uudelle salille täällä Maltalla ja aika hyvä niin kuin, hotellin sali, siellä on kaikki uutta, kaikki kliini, siellä on vain yksi kyykkypaikka ja yksi penkkipaikka, mutta hyvä puoli siinä on se, että siellä käy oikeastaan vain hotellin asiakkaat ja ne oikeastaan polkevat ne kuntopyörä ja se on aika hiljainen. Niin... Jos vaan mahdollista, mä kysyn sieltä niin sitä respa-tyypiltä, että voiko mä niin kuvata mun omia nostoja, niin tulee treenivideoita ja treenivideot on aivan ehdottoman siisti, siis ihan törkeen siisti varmasti kuvatakin nyt, kun tulee niitä ennätyksiä jatkuvasti. Tällä plussakalorialla oleminen on niin nautinnollista ja ihanaa, mä voin vaan suositella sitä. Niin pitkään kun pystyt olla plussakalorialla, jos vaan mahdollista, niin kannattaa olla, koska silloin tulee ennätyksiä, silloin kasvaa lihas. Joo, näin ei mulla muuta tällä kertaa. Jos sulla on jotain kysyttävää treenaamisen harjoitteluun, ruokavalioon tai ihmispsyykkeeseen liittyvää, niin kysy, niin mä voin mielelläni vastata niihin. Jos et ole tykännyt vielä mun kanavasta, niin tilaa mun kanava, jos on tykännyt videosta, tai jos tykkäsit videosta, niin tykkää video. Ja me nähdään varmasti ensi kerralla. Se on moro.